Minulla on treffit varsin miellyttävän herran kanssa täällä Koskenniemessä. Kun mun mielestä sä oot solahtanut jotenkin älyttömän hienosti Hartolaan. Joo. Mä oon saanut olla ihan oikeesti ihan alusta lähtien ihan rauhassa. Ei ollut mitään ongelmia. Päinvastoin, eli on kotiutunut hyvin tänne ja tästä se alkoi. Eli kun mä tulin tähän ja mä otin tuolta mökissä, niin asustelin ja opin tuntemaan sitten piiparit. Sitten mä rupesin miettimään, että himputti, tää on just se paikka. Eli kun ajoin tuolta Lapista ja mistä tahansa, niin tää on just semmoisella kohdalla, kun on kaikkein väsyn. Eli ne, voi kun olisi tässä se paikka. Kun tietää, että vielä on sitten parisataa kilsaa, kun asuu siellä pääkaupunkiseudulla. Niin. Sitä niin kuin pohtia, sen takia mä niin kuin tähän jäin silloin alussa ja sitten se kaikki asiat vaan loksahti kohdalleen. Löytyi toi kämppä täältä, missä mä viihdyn äärettömän hyvin, että kun se tuntuu niin kuin, että hei, tää on mun koti. Mä tiesin joka ikisen katkaisijan paikan, vaikka en mä ollut käynyt sisälläkään. Ja tuolla ollessa, niin mä en ollut käynyt siellä kertaakaan, mä ostin kaikki huonekalut sinne. Ja tiesin mihin kohtaan ne tulee. Mulla oli semmonen huono valokopio pohjapiirustuksesta. Et okei, tohon tulee tommonen ja sit mä menin onnikalusteelle tohon noin. Ja tein sieltä tilauksen ja sitten kävin Jyväskylän Palokassa, niin hain noita kaikki noi verhot, niinku noi sisustustarvikkeet. Ne oli mulla tossa ja sitten kun kämppä tyhjäni, niin mä siirsin ne sinne ja soitin vaan sitten, että nyt voitte tuoda ne huonekalut, että paikat on sitten selvät, että ne menee tonne, tohon, tossa, tää, noin, naks, kiitos. Ja sitten se, miten että ihmiset, ne moikkaa ja saattaa kysyä jotakin, mutta ihan silleen, että, ja se just niin kuin pitääkin, eli että ihmisiä me ollaan kaikki, et kaikki se turha joutavanpäiväisyys, niin se on jäänyt pois. Ja mä oon siitä äärettömän kiitollinen. Eli vanha virkosananlaskukin sanoi, että jos on hyvä olla, niin sit on hyvä olla. Niin. Ja mulla on kiire joka ikiseltä keikalta tulla kotiin. Tää on ihan nyt ei tarvi jäädä minnekään hotelleihin notkumaan, kun se on aivan hirveetä, kun niitä joutuu niin kuin olemaan siellä, että se hotellikuolema on yksi niitä kaikkein pahimpia, mitä mä tiedän. Ja aika monelle se on ollut kohtalokas vielä kaiken lisäksi. Ja nyt on välttynyt ihan kaikilta siltä. Harrastat sä, niin kun, tai kerkitkö sä edes niin kun harrastamaan mitään sellaista niin kun spessua tai mitään? Käyt sä kalassa? En. Mä luen paljon. Luen ja katson leffoja. Tai nekin menee vähän syklissä, eli mä en esimerkiksi, mulla on jäänyt musiikin kuuntelukin on jäänyt ihan olemattomiin, kun sitä tekee työkseen. Mm. Et mulla on ajaessa, niin mä pidän radion auki. Mutta tätä lähiympäristön tutkimista, meillä oli yhdessä vaiheessa oli valtava innostus, me tutkittiin joka ikinen kartano, mikä täällä on. Eli semmoisella moposkootterilla. 50 kuutiosella on kierretty tuolta Heinolan alapuolelta, siellä on toinen Hartola. Joo, Niemenjahdassa joo. Joo, niin kaikki ne kuviot aina Pertunmaalle ja siitä vähän Pertunmaalle ja sitten Jämsään ja koko Kuhmoinen. Et kaikki nämä pikkutiet on tuttuja. Et siellä kiertelee, kattelee ja ihastelee, että kuinka äärettömän mahtava meidän tämä elinympäristö oikeasti on. Ja se on semmoinen harraste. Mutta aikanaan leikattiin, mulla oli aika paha kystä, eli tuot häntäluusta. Se on vähän arka, että ei oikein jaksa istua mopon selässä, että se on sitten semmoiset 5-6 tunnin ajelut, niin ne alkaa tuntua sitten jo siltä, että se on tuskallista. Mutta kun se on niin hitsin nastaa, se on, matkat menee yllättävän jopa tuntuu, että nopeammin kuin autolla, vaikka sille ei pääse kuin sitä 40 kautta kisatunnista. Niin ja tietysti sitten Pukkila, missä on toinen residenssi, niin ne ympäristöt on kanssa kierretty kaikkiaan. Ja sitten autolla käyn ajelemassa, että niin,
kruisailee ja lähtee johonkin. Ootko sä niinku virallisesti hartolalainen vai ootko sä edelleen? Olet. Olen, ihan. Kyllä. Okei, niin kuin kirjatkin Hartolassa. Kyllä, heti kun tuli, niin se oli kunnia-asia. Tämä on mun koti ja siitä ei pääse mihinkään. Eli mä oon todella ihmeessäni ja äärettömän onnellinen oikeasti ihan kaikesta. Kaikki semmoinen, niin kuin, mikä on tuntunut pahalta, niin se on kaikki on kääntynyt kuitenkin sitten aina ihan just niin kuin niiden pitikin mennä. Niin. Kuvaava on esimerkiksi tämä auto, eli toi on mun 32. omistusauto ja rekisterinumerossa lukee 32. Eikä! Kyllä. Toi ihan uskomaton löytö, eli aina haaveillut, että joku tommonen pitäisi joskus hommata. Ja no, mutta kaikki niin napsahti ihan niin kuin, just tasan tarkkaan kohilleen. Sillä on ajettu kuin 55 000 kilometriä. 78 vuosimalli auto, täysin moitteeton. Se on museosta ostettu, eli se on ollut ihan niin kuin, sitä on vaan pidetty hyvänä. Ne. Ja se kökötti tuolla ja mun kaverin, eli amerikaarin tuolla Mäntsälän, eli veli Kärkkäinen, tämä kauppias ja hyvä ystävä myös, niin sen pihassa ja kävelin sitten toihin, mä katsoin, että hetkinen, se olisi toi, jos se olisi. Ne. Että olisiko se toi. Ja sitten mä kysyin veliltä, että mikä toi on. Se sanoi, että no kuule, se taitaa olla sun auto. Niin taitaa. No, okay. Ja mä sain sen nyt viikko sitten maanantaina. Ei ole todellista. Joo. Ja ihan sama tuon asunnon suhteen, niin kuin mä kerroin, niin se oli ihan sama juttu, että kun mä ajoin siitä ohi, mä sanoin, että voi toi ois se mun. Mä osasin heti osoitteen opin. Tosin tietysti kun mä tulin kaupungista, niin mä sanoin ensimmäisen kerran, että siinä mulla on toi Kulmakatu 26. Ai niin, eihän täällä ole katuja, kun täällä on tiet. Mutta se oli ihan automaattisesti selvä, että se on toi. Siinä on just sen verran, kun mä tarviin. Ei ole mitään liikaa ja se saa olla omassa rauhassa. Et se on mulle tärkeää, että saa oikeasti olla ellunkana silloin, kun on. Ja ei tarvitse olla mitään, vaan ja niin olla sinä. Se on siinä. Niin. Ja sitten se mahdollistaa niistä harrastuksista, voiko sitä nyt oikeastaan sillä lailla sanoa, mutta mä tykkään tehdä pihalla hommia, niin kuin laittaa noita kukkia esimerkiksi, istuttaa rilusia ja et se oli ensimmäinen, että tänne tulee punaisia ruusia sitten, toi pelakuut, ne kuuluu ja sitten sametti kukka. Joo. Tuija, mulla on mä oon laittanut sinne ja pikkuhiljaa ja ilman mitään kiirettä. Sitten mä istutin parisataa tulppaan ja laitoin siihen tien viereen sille, että se on niinku kaikille muillekin. Että mä oon itse siellä takapihalla useimmiten, mutta sit kun on siinä etupihalla, niin ne on kaikille. Niin kauniin niin, näköistä katsoa, niin, kiva mennä niin, ohi. Niin, toivottavasti. Niin. Ja se, ne on oikeasti semmosia. Ja sitten tuolla toisessa residenssissä, niin siellä on sitten taas hyötykasveja, koska siellä pystytään niin kuin tavallaan hoitamaan, niin niiden kanssa on vähän hankala kuin koko ajan tien päällä. Ne. Niitä pitää oikeasti sitten hoitaa ja kitkeä ja kaikkea muuta. Ja mä tiedän, että mä en aina ehdi ja sitten mä oon hirveän laiska. Et sitten kun mä oon, niin sitten mä kanssa oon laiska. Et mä en tee sitten yhtään mitään, jos ei ole pakko. Ja siinä ne oikeastaan, ja päivät soljuu, ne menee ihan hirveätä vauhtia. Minne ne on hävinnyt? Nytkin hävisi yksi päivä, keskiviikkona oltiin tuolla Isojoella. Eli se on Kauhajoen ja Kankaanpään välissä. Joo. Siellä oltiin yöllä keikalla, ja mä olin kotona tuossa pikkasen vaille 6 aamulla. Ja en mä osannut heti ruveta nukkua. 9 asti mä valvoin vielä, ja sitten nukuin 1,5 tuntia, ja sitten alettiin hoitaa kirjallisia töitä, niin se päivä oli siinä. Se hulahti, että mä oon vieläkin vähän väsynyt siitä. Ja nyt huomenna on taas sitten Lapualla mun keikka siellä ja sitten seuraava keikka onkin sitten mä lähden Kiteelle.
Että kyllä se niinku... Joo, no me tuli justiin tota Ylläkseltä. Mä olin 3 konserttia Ylläksellä. Ja sieltä ajettiin sitten yhtä soittoa sitten keikan jälkeen. Miten sä jaksat, kun niinku jo pelkästään... No sen takia täällä onkin, kato, kun täällä voi rentoutua. Kun ei ota mitään turhia paineita. Vaan päinvastoin tekee sen, mikä täytyy. Ja yrittää pitää niinku paikat silleen, että et on hyvä olla. Et on, ja pääsee kotiin. Niin täällä sen saa ladattua akut ja tätä mun elämä on ollut ihan sieltä 70-luvulta lähtien. No niin. Siis on niin kuin... Se on ihan jokapäiväistä hommaa ja kyllä, totta kai, kyllä se on todella rasittavaa. On monta kertaa tulee semmoinen, että onko mun pakko taas lähteä. Mut sitten kun sinne pääsee ja sitten on tuo porukka, kenen kanssa tekee hommia, niin ne on siinä ja sitten pääsee siihen tekemään sitä hommaa. Niin se on ihan kaikki, eli se kaikki ikävä unohtuu just sillä hetkellä ja se tuntuu mielekkäältä. Ja sitten niin kuin sanoit, niin sen homman jälkeen niin se on hyvä. Mä oon aina ajanut, tykännyt ajamisesta. Oli pieni hetki, oli vähän aikaa, että meillä oli kuski agentsa aikana. Ja mä jouduin istumaan siellä ja kun mä en osaa nukkua autossa, niin mä ajattelin, että ei hitto. Ei mun tarvitse. Mä menen omalla kustannuksella ja tuun omalla autolla, että mä saan ajaa. Plus sitten sillä välttyy kaikilta niiltä ikäviltä kuvioilta. Eli ei tarvitse laittaa läträämään, koska mä nautin siitä, kun mä teen sitä hommaa. Mä en tarvi mitään semmosia avustusaineita, paitsi Propraal, eli Peetta Salpaaja, koska oli se yksi kausi, kun Agentsin kanssa tehtiin paljon keikkaa. Ja meillä oli paljon tanssilavoja ja siellä käytettiin lattia liukastetta, boorihappoa levitettiin sinne. Niin se turvotti kaikki äänihuulet ja menetin äänen ihan totaalisesti ja joutui oksentamaan, kun rupesi pelkäämään. Se tuli semmoinen psyykkinen pelko siihen, että mä en enää ikinä pysty tekemään sitä. Ja siihen löytyi sitten apu. Eli vettä, pyyhe, mikrofoni, kitara ja hyvät soittajat. Oh yeah. Ne. Se on siinä. Ne. Ja sitten se pääsee sen tyhjän hetken, mikä on, niin sen hyödyntää, koska heti keikan jälkeen ei saa esimerkiksi unta. Niin mä mielellään ajan sen sitten ihan rehellisesti. Taikka sitten jos on silleen, että mä oon jossain hotellimeen, niin siinä on kuitenkin se siirtymä taas. Vaihdan paikkaa, että mä oon seuraavassa paikassa valmiina, jolloin mulla ei ole sitten aamulla taas sitten kiirettä. Vaikkakin mä herään, mä en enää osaa nukkua päivisin niin kuin nuorempana. Eli mä oon 6-7 aikaa viimeistään, mä oon ihan varmasti jo heillä. Siinä se soljuu. Sitten ruoanlaitto on semmonen, mikä on yksi mun intohimo. Eli mä tykkään kokkaamisesta ihan oikeesti. Se on semmonen tavallaan henkireikä, että on mukava tehdä sitten joskus, kun on ollut niin joku oikea perinteinen läskisoosibändin jätkille. Ja ne on aivan, oh yeah! Ja niin kuin ihan niin kuin oikeata ruoan tekemistä. Ne. Tykkään piiveä, kalaa, kaikkea mahdollista. Eli se on kans semmonen. Mä oon aika lailla, no en mä tiedä, no tavallaan aika, mä pelkään lavalle menoa. Mä jännitän sitä joka kerta ihan mielettä. Ja sitten se on ihme juttu. Mä nautin sitä yli kaiken, mutta sitten mua jännittää se ja pelottaa se ihan tajuttomasti. Mutta siinä se hienous onkin, kun sen oman pelon pystyy voittamaan. Ja saa sen niin kun, varin ensimmäisen biisin aikana, tai kun menee siihen ja saa ja tulee ensimmäinen virhe, se laukaisee tilanteen. Okei, hei, nyt on kaikki hyvin. Elikkä, niin kuin ennen vanhaan pelkäsin ihan mielettömästi sitä ja sitten... Niin, että se tekeminen, niin ei se ole aina niin itsestäänselvää, että ei se ole helppoa. Että sinne ihmisten eteen meneminen ja se, että hyväksyykö ihmiset mut. Sitä joka ikinen kerta sen käy, että toivottavasti ihmiset tykkää, että viihtyy. Ja se pitää toisaalta myös sen tavallaan työmoraalin korkeana, mitä ennen mä oon ajatellut. Silloin sinä haluaa mennä tekemään sen parhaansa ja sen tekee joka ikinen kerta, että se on tavallaan, vaikka niitä samoja biisejä, voi hyvänen aika,
pitääkö muuta? No pitää. Niin, mutta teet sen sitten kunnolla. Mm. Sehän siinä on, kun pääsee siihen flow-kuplaan sen niiden soittajien kanssa. Ja sitten... mm. Kyllä. Ja nyt tuo porukka, minkä kanssa teen, niin ne on, just, ne on Suomen parhaat muusikot, kenen kanssa mä saan työskennellä. Ja me ollaan bändi, porukka. Niin, niin me ei olla koskaan edes harjoiteltu. Eikä me harjoitella. Sovitaan vaan, että mikä sävellaji, sit kukaan, mä en välttämättä edes kerro, mikä biisi se on. Vaan tää menee seistä. Seuratkaa. Oja! Ja se on, niin. Ja ne pystyy elämään ja nautitaan tavallaan siitä, että se on niinku, että me mennään sinne, ei meillä mitään keikka, niinku biisilistaa ole. Vaan on sovittu keikka, ja kauanko se kestää. Että okei, jos se on tunnin keikka, niin siinä onkin sitten ongelma. Mä en malta lopettaa.